Terve. Kiurus alaehdotti mulle jossain kommentissa, että teepä semmoinen kooste niin kuin epäonnistuneesta ruoka-aasteesta ja jostain maisteluvideoista, mutta niissä ne mulla ei ole semmoisia epäonnistumisia muuten kuin se vegeburgeri ei maistunut hyvälle, mutta löysinpä sitten muutaman kappaleen niitä, mitkä on niinku ruokahaasteet epäonnistunut. Ja otetaan nyt vaikka ensinnäkin se kilo sitruunoita haaste, niin siinä oli semmoinen juttu, että mä ostin tuolta Prismasta pari sitruunaa edellisenä päivänä, niin kun mä aloin tekemään sitä videoa. Ne oli semmoisia hyvän makeita. No, seli ja selityksen makua, mutta sitten mä hain tuosta Lidlistä, kun se on niin kuin muutaman sadan metrin päässä, niin mä ajattelin, että mä vitti Prismaan asti ajella ja kuinka ollakaan ne oli sitten niin raakoja. Sillä lailla, että se niin kuin oli se, miksi epäonnistui, niin se lähti kuoret huonosti ja kaikkea muuta semmoista, että ja sitten mä ostin niitä kuitenkin sen verran enemmän, että sitten tulee se sisusta niin kuin kilo ja mulle jäi niitä pari tuohon ylimääräistä, niin se oli 2 kuukautta ennen kuin ne oli sillä lailla pehmeitä, että ne oli ihan raakoja, että se meni sen takia niin kuin sitten failiksi, mutta katsotaan pieni kooste siitä. Mä ajattelin tälläin harrastelijana sitten syödä kilon sitruunaa. No, en mä tiedä onko se mikään suoritus tai muuta, mutta tässä on pussillinen, mitä mä rupean kuoriin ja sitten punnitaan ne Näistä lähtee tosi huonosti kuoret irti, jos tänne varmaan ostaa muun maalaista. Siinä on kilossa, että pistetään kello käyntiin ja ei muuta kuin sitruunaa naamariin. Aika happamia. Jaha, alkoi tulla veri nenästä. No, semmoista sattuu, ei se eka kertaa. Tätä voisi verrata kyllä siihen sipulin syöntiin. No, sitä ottaa suuhun kyllä aika lailla, että saa nähdä kuinka kipeäksi tulee. Alkaa polttaa ja meinaa suussa aika lailla. Nämä valkoiset ei meinaa millään mennä pieneksi nämä tämmöiset. Suussa lähinnä. Kyllähän se niin on, ettei mä pitää kesken lopeta. Tuossa ei olis kuin pari enää, mutta kyllä ottaa koville. Kyllähän se oli nyt paine tää homma. Tosiaan niitä Prisman sitruunoita oli ihan eri makuisia, makeita ja kypsiä, että niitä varmaan olisi mennytkin se kilo, mutta noi oli tuommoista. Sitten toinen semmoinen vanha haaste, että se sipulihaaste oli ensimmäinen, se meni ok, mutta sitruuna oli toinen ja ei näin missään kronologisessa järjestyksessä, mutta sitten oli toi Jesse Pynnönen teki sellaisen smoothie-haasteen, missä oli 6 litraa ja siihen tuli vähän kaikkea sitten, niin hän sanoi siinä videollaan, kun mä kommentoin sitä, että taidan koittaa samaa ja hän sanoi, että jos 3 litraa saat menee, niin hyvä on. Ja siinä oli mulla naisystäväkin avustajana, kun silloin oli sellainen smoothie-laite mulla jo, ja sitten väsättiin yhdessä se, mutta tuossa on myös sitten pieni kooste siitä, että kuinka siinä kävi.
Jesse Pynnönen haastoi mun smoothie-haaste, 6 litraa smoothie. Tosiaan sanoi siinä jossain kohtaa videossaan, että ei tarvitse välttämättä tehdä just samalla lailla, että, mutta ainakin 3 litraa. Siellä on sitten, mä kopsaan Jesseltä ne kalorimäärät ja muuta, mutta tässä on niinku 3 litraa kevyt maitoa, 1 litra banaanijogurttia, sitten 250 grammaa rahkaa, tuota mustikkapussia mä vitin nostaa, kun se on sulanut ja vuotaa, mutta siinä on niinku 1 kilo mustikoita. Sitten jotain kaurahiutaleita, siihen tuli 100 grammaa, niin tosta mä punnitten, mulla on keittiövaaka, niin kuin ootte nähnyt se. Ja sitten siihen tulee 1 kilo banaania, mikä on niinku kuorinen 1 kilo, että -1 kuoret, niin semmonen annos. Ja mä alan pikkuhiljaa näistä sitten väsään smoothieita. No niin, työ ja tuskan kautta sain sitten tehtyä smoothiet. Ei muuta kuin menoks. Siinä oli ensimmäinen litra ja housu. Oho, tää on aika tuhtia, mutta saa pahan vitamiineja. Minuutti 46 jo meni. Siinä meni joku 3 minuuttia 17 sekuntia tässä 3 litrassa. Otetaan nyt 4 litran väliaika, 6 minuuttia ja jotain 7 minuuttia. Mä kyllä mun jäi tohon. Menikö tosta 2 desilitraa, että 4.2 litraa sitä meni. Siinä kävi sit silloin, mutta siinä tuli oikeasti maha täyteen niin paljon, että ei vaan yksinkertaisesti uponnut, mutta yllättävän paljon nimittäin. Siinä oli sitä kaiken näköistä tavaraa. Sitten tätä otetaan tähän vielä kolmanneksi, niin oli se makkaraperunat haaste Tammelan torilla ja tää oli niin kuin Mansen kädenvääntäjistä Mika Putkosen järjestämä ja tuossa kun mä sitä videoa vähän koostin, mulle tuli nostalginen hyvä olo, kun sitten Mika Putkonen oli sinne sitten kutsunut kaikkia mun tuttuja ja ystäviä ja semmoisia veitin yhteisiä tuttuja, että siellä oli vähän yleisöäkin, niin sitten tuli semmoinen, se oli hauska päivä, että sitten tuli sinne hyvä olo ja ne oli sitten semmoisia vähintään 700 grammaa, että katsotaan nyt sitten pieni kooste siitä kanssa. Tässä on jotain 700 grammaa kertaa 4, niin 2 kiloa 800 grammaa. Eiköhän siinä vähäksi aikaa riittyä, viettävä lisää. Aika lähtee nyt. Kyllä näissä aikoina mä meneekin ensimmäisenä meni 13.32. Ei täällä ole hanski helpomman päin haasteita. Ei ole helpomman päin haasteita tällä päin. Olemmeko saapuneet puolimatkan krouviin? Ollaan joo, mutta huonolta näyttää. Tunnelmat on kevyet puolimatkassa. Huonolta näyttää. Joo, kolmatalo lujassa. Joo. Olisikohan voi etukäteen sanoa toi 4 siellä. On näissä kuitenkin kato joku 2 kiloa 100 jo näissä 3. Ei no, on aika piirteellä. Tuossa alkaa nää tunne helikoteja. Kyllä se jo ihan kiitettävästi on hellittänyt, että kyllä tää 3 alkaa olla maksimi, jos saa sen menee vielä kun sais näin nielastua. Kyllä se niinku tässä oli nyt. Tää haaste meni nyt paineeseen, ja mitä voi. Ei jaksanut syödä, kun vähän niin kauistaa.
siinä kävi sillä. En tiedä sitten, että mikä siinä oli, kun ei siinä ollut kuin 2,1 kiloa, niin tuli kyllä masu täyteen jo, että ilmeisesti niin mä en ollut vähän tehnyt sitten jotain mahalaukkuvennytysharjoituksia, että kyllä mä oletin ilman muuta, että mä en saa ne syötyä, mutta siinä kävi sillain. Ja mä löysin kaiken kaikkiaan 7 ruokahaastetta ja mä oon niitä aika paljon tehnyt kuitenkin varmaan, en osaa nyt muista ulkoa, mutta se on aika vähän, mitä niitä on mennyt failiksi, että mä sitten jaan tämän sillä kahteen osan, että on eka osa tästä failiksi menneistä ja sitten myöhemmin tulee toinen osa, koska tästä oli muuten tullut sitten taas niin pitkä video, että ei välttämättä hyvä. Mutta tämmöisiä juttuja, ehdotelkaa ne yleensä sitten kaikkea, mitä kaikki ehdotukset otetaan vastaan. Tämä oli kyllä ihan hyvä vinkki ja mä olin sitten tajunnut tämmöistä tehdäkään, mutta tämä oli tässä tällä kertaa sitten tämä ensimmäinen osa ja toinen osa tulee myöhemmin. Ja kiitos kun katselitte ja kiitos tilaajille ja tilakkaa kanavani, jos ette ole tilannut. Ja ei muuta kuin morjens!